Uudet pelaajasopimuksia julkistetaan tänään taas lisää ja ensimmäisenä vuorossa Joonas Rönkä. Miltä tuntuu perusurheilukysymys? Hyvä, tuntuu hyvä saada tämmöinen kiva soppari tähän vanhaan junnujoukkueeseen, että hyvä tuntuu. Että pieneen ei ollut kattoa edustuksen pelejä, nyt saa tehtyä soppari siihen. Hyvältä se tuntuu. Ja sama kysymys, Timi Rantala, mikä fiilis sopimuksesta? No, tosi hyvä fiilis, että ihana palata tämmöistä takas uusien organisaatioon ja varsinkin tähän miesten joukkueeseen päästä nyt sisään. Tehän olette vanhoja pelikavereita, olette molemmat pelanneet Susissa ja sitten tuossa KJP-joukkueessa. Miltä se tuntuu noin pelikaverin kanssa päästä miesten joukkueeseen, vaikka Joonas ensin? No, totta kai se hyvältä tuntuu, että valmiiksi kemiat toimii ja sitten helppo päästä pelaamaan ja tehdä hommia yhdessä. Nyt kun tuo Joonas on tuossa vieressä, niin saat kehua tai arvostella vanhaa pelikaveria. Minkälainen pelikaveri Joonas on tähän asti ollut? Joonas on kyllä tosi mukava ja että kyllä on huomannut, että hyvin toimii meidän just kemiat väli tuossa. On ollut vanhassakin joukkueessa, että kyllä hyvä pelata Joonaksen kanssa. Nyt Susissa on päävalmentajana englantia puhuva herrasmies Mike Keane. Miten tuo englanniksi valmentaminen on sujunut? No hyvin se sujuu, että kyllä tässä sen verran englantia osataan puhua ja Mikekin jotenkin ymmärtää mielestäni suomea, mutta tykkää tietysti totta kai puhua englantia, mutta hyvin tullaan toimeen sille englannillakin. Mitäs Timi, minkälainen Mike on sinun mielestä valmentajana? Mun mielestä Mike on tosiaan, että se taitava valmentaja, että hyvin niin kuin erilaisia ja monipuolisia noita harjoituksia on meille vetänyt. Että kyllä mä oon tykännyt ihan koko sydämestä. Sitten vähän samoja kysymyksiä kuin noille aikaisemminkin pelaajille. Joukkueella ei nyt vielä ole virallista tavoitetta, mutta henkilökohtainen tavoite tällä kaudella? No, itse ainakin lähden kehittämään omaa peliä ja kehittymään pelaajana ja sitä kautta sitten pyrin tuomaan oman panoksen tähän joukkueellekin. Mitäs Timi? Aika on sama, että kyllä itse kanssa pyritkin kehittymään mahdollisimman paljon mitä pystyy, varsinkin tässä miesten joukkueessa vähän erilainen tilanne kuin junnujoukkueessa ja pyrkii tekemään parhaansa ja joukkueen eteen kaiken. Tosiaan nyt olette ensimmäistä kautta miesten joukkueessa ja näissä miesten joukkueessahan yleensä juniorit on aina tehneet kaikki ne likaisimmat hommat. Kerropa Joonas vähän minkälaisia kepposia nämä vanhemmat veteraanit on junnulle laittaneet. No, kyllä se meidän kamojen hoitaminen on se meidän homma, että pumpataan kaikki pallot ja viiään pois. Ja kaikki nämä niin sanotut, ei niin halutut hommat. Että miltä se Timi on tuntunut, kun veteraanit vähän käskyttää tuolla treeneissä? No ei siinä silleen, että ainakin joku järjestys pysyy siellä. Että ei se nyt ole ollut niin iso juttu. Nyt sitten samat oikeudet teille kuin kaikille muillekin pelaajille. Voitte lähettää terveiset Susien faneille ja mahdollisille kausikortin ostajille. Mitä Joonas haluat sanoa niille, ketkä tulevat katsomaan pelejä ensi kaudella? No, me pyritään tekemään hyvää futista, mitä on kiva katsoa ja toivottavasti sitten kaikki tykkää siitä. Mitäs Timi? Joo, että kyllä luvassa on ihan varmasti hyvää jalkapalloa luvassa. Että kannattaa kyllä ostaa kausikortteja ja tulla katsoa, miten pärjätään. Varmasti näin. Kiitos molemmille Joonas ja Timi, ja tässä vaiheessa erityisesti haluan toivottaa teille molemmille oikein kovaa tsemppiä tulevalle kaudelle. Kiitos. Kiitos.